Helsingin hovioikeuden mukaan postinjakaja raiskasi naisen rappukäytävässä Espoossa. Rikos tapahtui toukokuussa 2014. Tuomion mukaan mies oli päästänyt vahvasti päihtyneen naisen sisään rappukäytävään. Jossain vaiheessa sen jälkeen mies oli raiskannut naisen. Naisen mukaan hänellä ei ollut muistikuvia yöstä vahvan humalatilan vuoksi. Hän oli saanut tietää tapahtumista seuraavana päivänä, kun syytetty oli ollut häneen yhteydessä Facebookissa ja kertonut yhdynnästä. Kaksikko ei tuntenut toisiaan aiemmin. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy nainen kertoi tapahtumasta samana päivänä poliisille ja oikeuslääkärille. Ennen raiskausta postinjakaja oli soittanut työkaverilleen ja kertonut, että rapun edessä oli maannut nainen. Työtoveri kertoi ohjeistaneensa miestä soittamaan huoltoyhtiöön tai hätäkeskukseen. Samassa rapussa asunut naapuri kertoi nähneensä vahvasti päihtyneen naisen harhailemassa rappukäytävässä samana yönä. Nainen oli ollut kykenemätön kertomaan, että tarvitsi apua. Oikeuden mukaan naisen voimakkaasta humalatilasta oli tämän lisäksi muutakin näyttöä. Tuomion mukaan postinjakaja oli käyttänyt hyväkseen naisen päihtymystä. Oikeuden mukaan miehen on täytynyt ymmärtää, että on varsin todennäköisenä, että nainen ei pystynyt ilmaisemaan tahtoaan ja puolustamaan itseään humalan vuoksi. Hovioikeus tuomitsi vuonna 1991 syntyneen Usman Kadimanin öhtöpsuu.hs.fi hakuhaulla koeri Usman Kadimanin 2 vuoden ehdottomaan vankeusrangaistukseen, mies kiisti syytteen. Hänen mukaansa yhdyntä oli tapahtunut yhteisymmärryksessä. Espoon käräjäoikeus oli aiemmin hylännyt syytteen.